Oikee helppo 101. Nyppy vasen laita suoraksi 300. Lyhyt oikee helppo plus 2. Ja nyppy 3. Oikee helppo 100. Vasen nopee 8. Nyppy jatkaa oikee eri pirun pitkä. Jatkaa vasen. Älä meni pitkään. Jatkaa vasen eri pirun pitkä lopussa nyppy. Heti oikee eri 8. Vasen eri 380. Vasen eri, katoksen edestä vasen eri miinus. Jatkaa oikee helppo 7. Ja oikee helppo 121. Nyppy täys 200. Ja oikee eri lopussa yli 120. Oikee helppo ylös jatkaa. Vasen eri yli 100. Vasen eri yli 100. Vasen nopee 6. Oikee helppo lopussa nyppy. Heti vasen lyhyt. Helppo 7. Ja oikee helppo 71. Lyhyt oikee, jatkaa vasen helppo. Jatkaa oikee vasen jarru. Oikee hidas risteys 4. Vasen eri miinus, jatkaa oikee helppo ylös 3. Oikee helppo 5. Ja oikee eri 5. Vasen helppo 5. Hyppy heti, oikee eri 5. Oikee hidas risteys 120. Nyppy vasen laita rytky suoraksi 100. Vasen nopee 100. Lyhyt oikee helppo. Jatkaa oikee eri miinus 150. Vasen hidas risteys 120. Vasen helppo plus 150. Nyppy 160. Joo. Nyppy 300. Oikee helppo 7. Ja vasen helppo 3. Vasen helppo alamäki jarru, vasen hidas risteys. Jatkaa lyhyt vasen, jatkaa oikee helppo jarru, oikee hidas risteys 5. Oikee helppo 100. Vasen eri 201. Nyppy oikea laita mieto 280.
Jarru punainen talo. Ja vasen hidas risteys 8. Oikee täys. Yli nypyn 8. Nyppy 100. Ja lyhyt vasen helppo 5. Jarru tarkka vasen nopee alas. Jatkaa oikee eri. Miinus ylös 5. Ja oikee eri 2. Ja nyppy 120. Vasen eri miinus. Yli 5 ylös. Oikee eri yli nypyn 101. Rytky ja oikee eri 150. Vasen helppo 8. Nyppy vasen laita vasen helppo plus 3. Oikee helppo 181. Tai oikee helppo plus 180. Alamäki jarru vasen eri 5. Nyppy 8. Nyppy 100 rytky siltamaali. Oikee eri. Ui saatana. Ui. Ei nyt ihan pahasti lyönyt pohjaa. Mitä? Ei nyt ihan pahasti lyönyt pohjaa. Kyllä mä sen vähän yritin ottaa pois.